lähtenyt pitkin vihkoa. Tulee nyt auttamaan, enäkä seiso siinä kuin rankkitynnyri. Niin mikä? Rankkitynnyri! Mitä tynnyri? No, näetkö sinä kettää yöllä? Näen minä muutama hirven. Ja se Mikko. Herra Jumala, se on sen komikko. Kun se iso uroskettu. Minun kastana sen Mikoks. Mikko! Minä huva ja siihen se tullu ja sinne myö istuttaa ja tapitetaan toisia mussilimmi. Et kuule, usko miten viisaat silmät ketulla on. No. Ethän vaan nukahtana yöllä. Eipä oikein tiiä. Huomuyöstä mahtui mennä muista. Herra Jumala. Ja aarre on varmaan pieni. No jos sulla on sauna lämmin, minä vaan... Oot sinä mulla vartiomies! Viina, viina ja viina sinä, et sitä siellä aina ajattele! Saunoo vielä. Ja rahaa, rahaa ja rahaa! Sitä sinä vaan aina ajattelet! Ja saita kun piru. Aina pitää olla sijastamassa milloin mitäkin varten. Tänään pitää olla uusi kanala. Huomenna uusi sikana. Voi helvetti! Miten sinä nyt tuolla tavalla? Onko tämä tämmönen mitä ihmisen elämme? Ees kossuun saisi uva. Mihinkä takki pitää ahnehti koko muolimmo? Älähän nyt tuolle ota. No oisitpas äsken nähnyt, kun ne tappeli tässä niistä kultarahoista. Ahneena kuin ahmat. No ommi kuvitel, missä ne on. He ihmiset todellisuudessa semmosia oo. Arre, ois kuule parasta kätkeä uudelleen. Kaivu on niin syvällä, ettei huttu se halpikka sillä kaivurillaan sitä sieltä ylös kaivaa. Autsi ja hullu, kun suotu on kerta, niin niitä enää takaisin kaiveta. Ei vastu. Niin viisat, että järki oikein pientä pakottaa. Kuule rapuula siellä pakottaa. Uuno, Autsi on ajattelut, mitä kaikkea me voitais niillä aarerahalla tehdä. No oon ajatellu. Teollinen kanana. Niin, ja paljon muutakin, Uuno. Ostettais lisää maata ja tehtäis uusi navetta ja ostettais puimuria auto. Niin, ja sittenhän me voitais vatkustella. Käytäis Intiassa käytäs ja Havaajilla, Uuno. Voi en ihan tunne, miten palaamut luojuu sillä lakkurin reunalla. Ja voi minä tanssin palmujen varjossa. Kaukana Havaajin rannalla, tanssin palmujen varjossa, vähissä vaatteissa. Rantaleijonat palvelee mua, kantavat lykäriä ja ne lehtällä huiskuttaa ne viinat.